Ja itse, myöskin kaikki pulit on sammittu. Sieltä tuommoinen 14 metriä ylämäkeä ainakin. Joo. Todella, todella hieno putti. Se ei tietysti, Matias ei tainnut tietää, että tuolla on iso rinne takana. Luuletko? Laitta noin vaan, tosi huikea hienosti. Lauri laittaa erinomaisen putin sisään ja sillä pääsee miinuspuolelle. Se oli kakkossirklistä tuommoinen perusvippi. Lauri on kyllä huikean hyvä puttaaja. On. Hyvällä itseluottamuksella laittaa. Saman tien kun lähti kädestä, tiesi, että se ei voi mennä minnekään muualle kuin kori. Riittävä korkeus ja erinomaisesti siihen paremmalle puolelle korille. Hieno putti. Mieluummin haluat olla oikealla. Joo. Tuonne jos menee, niin menee niin tiukaksi se haiserkulma ja sitten siellä on aivan hirvittävä määrä niitä puita ees. Joo, ja sitten ne puut on tuolta, oho, Kristianilla karkas linjasta täysin, mutta onko siellä niin paljon tilaa, että se kiekko mahtuu tulemaan? Ei tainnut olla. Ei ollut. Niin, hetkinen. Koska tässä on nämä puut on niin korkeita, että täältä ei semmoista taivashaiseria voi heittää tuonne korille. Tähänkö se nyt tuli sitten kuitenkin? Onnekkaasti. Tämä on ihan pirkko paikalla, kunhan vaan käy tuuri näiden puitten kanssa. Siellä se on ringissä. Okei. Siellä on ihan hirveästi puita eessä tuossa. Nämä näitä vain Kristian Kooksen jutut. No tää oli kyllä. En voi tajuta, mistä se tuli, se kiekko tuonne korille. Ja tosi kova kätisillä heitteillä. Tässähän tämä homma menee niin, että kun tuosta ensimmäisestä harjusta pääsee ylite, niin sieltä lähtee sitten jo alamäki viettämään sitten ennen kaikkea oikean käden rystyheittoa sitten tuonne lähemmäksi koriin. Kyllä. Kaikki muut paitsi Matias on vielä jonkinlaisella pirkkopaikalla. No ei. Kyllä tästä voi saada, jos että, niin kuin ihan uskomattoman heiton. Ei meillä ole oikein vielä kunnolla nähty, kuinka hyvä tämä Matiaksen kämmenheitto on. Että. No ensimmäinen kulma ainakin tuohon kiekkoon oli just oikein. Joo. Noinikka. Ja rinki. Täh! Ja Matiaksen pöli puttaa sisään. Ihan mun mieliksi puttaa sisään. Se oli niin huikea tuo heitto. Mene. Kyllä. Ei niin kuin ikinä en olisi uskonut, että ottaa tuolla pöydän. Avauksella. En ikinä. Ei ole varmaan montaa kaveria radalla, jotka tuon pystyisi tekemään. Siis ihan huikea kakkosheit. Ja siihen päälle vielä tuommoinen 14-13 putti ylämäki. Tosi kova suoritus. Oli erinomaista pelaamista. Ai vitsi, Severilläkin pieni lapsus siinä. Voi ei, mikä rolli. Ei. Severi siinä huutelee, että pysähyppä jo. Tääkin on tuota niin kippasuolella tämmönen väylä, niin siellä on väylä. Kyllä. Koska minäkin osuin siihen, niin siellä on väylä. Mutta se on vähän, tiedätkö, semmoinen harmaalla alueella, että onko se kuinka selkeä. Lauri heitti ihan hirvittävän hyvää heitämässä. Ja ihan se on siellä mäen päällä. Hirveän kauas. 110 tuonne ylämäkeen ja sitten vielä se meni tuosta ylite, niin tuo ei ollut mikään hiljainen heitto. Ei todella. Ja Laurilla on nyt sitten matkaa korille joku 40 ehkä tästä ja 40-50, mitä on? Sormirolleri ideana. Oh. Minä tykkään tästä. Minusta sormirollerit on ihania heittoja ja tolppaan. Hyvä Lauri. Se oli hyvä rullu. Vitsi miten hyvä heitto. Kaikki te harrastelija frisbeegolfarit, niin
Treenatkaapa tätä heittoa. Tää auttaa ihan tosi monta kertaa pelissä. Täydellinen. Tosi hyvä sormirolleri. Se on 50 bonus. Roppari lupas. Jos painaa bunkkeria, siitä painaa kori. Aha. Menisikö se hypätä sinne? En oli tiedä. Siinä ainakin sen verran ponnistusta. Saat silleenkin kiekkoa heittää. 1-7-8 ja pitäisi sinne päin. Moi Jeesus, tuo menee sinne. Eikä mene. Tuleeko takas? 1-7-8. Hyi! Se on 180 metriä pitkä heitto tuo. Hyi. Jos et ole ennen nähnyt, miltä 180 metriä pitkä heitto näyttää, niin tuosta voi ottaa vähän mallia. Tuossa ei ole mitään semmosia pieniä alamäkiä tai... Se vaan oli 180 metriä heitto. Joo. Toki lähtee tuolta alustalta, mutta tuo todellisuus tuo kriini on aika lailla samalla korkeudella. Ei herra. Christian Eagle hakemassa. Ja sieltä Samson jalkojen välistä. Ei, kori Sydahti. Ei osunut, mutta kakkosmaalista meni kyllä. Pitkä putti. Ja sieltä. Pikkusen hieno putti. Oli todella hyvä. Todella hyvä laite. Rehellinen spin putti keskelle pönttöä. Teroa hymyilytti jo ennen kuin se laittoi tuon sisään. Mutta Tero onkin tuommoinen iloinen veijari. Se on veijari. Se niin on kyllä veijari. Niin on. Hienosti pelattu. Erittäin hienosti. Huikea putti. Arnellakin on pitkä putti. Kympi. Hieman kympi ulkopuolella varmaan. Jaa. No, oi! Tosta noin vaan. Oi, olipa hieno putti. Joo. Joo. Se riittää, että jos herkkyyttä on sitten tuossa putissa, niin... No, joo. Haiserissa koko matka toi. Ja... No, mutta he, joo. Sinne, no, ketjut talteen ja... Arne, no distance ei varmaan ole ongelma tässä, mites linja? Näytös olevan ihan hyvä linja, kun tuo tolppa asuu. Nää Tero ja Arne on muuten tullut pelaamaan. No nyt on tultu pelaamaan, terve! Tyyppä. Nyt. Osuuko se siihen? Osuu se siihen. Kyllä. Tuossa joo, on tuo, se on vähän pitkällä. Tuossa on tuo hullu kolo mikäni. Taas ensimmäisellä kierroksella painaa ihan samasta reistä. Joo. Tuohan ei niinku... Ei tuo ole oikein semmonen kolo, mihin kannattaa yrittää, mutta jos se siitä menee... Se niin... osuu siis tolppaan. Niin. Sen takia ei mennyt pitkäksi. Viimeisenä sieltä Jaatis Tero. Tää ei taas käännä tarpeeksi. Ei. Mutta... Etenee. Etenee ja sieltä rollia mieluummin vähän tuonne väylän puolelle. Miten saisit sen niinku hyvään paikkaan jäämään, niin mihinkä se sitten... Nyt saammeko hiljaisuutta, keskitytään. Nää ne on ne heitot. Kyllä. Mene läpi. Nostolla. Ai vitsi. Ai vitsi. Mahtava heitto. Ja härää silmä. Kyllä. Ottakaapa pojaa, minä nostan äkkiä pois tämän minun upsi. Birdin. Voi vitsi, miten hyvä. Oli ihan törkeä. Jaha, sormirollaripeli. Jos sinä nostan upseista tykkäät, minä tykkään näistä sormirollareista. Joo, meillä on tämmöisiä erikoismiehiä. Erikoisuuden tavoittelijat. Katsopas, miten hyvin tulee sieltä. Jaarinki. Kyllä. Todella huikea hyvä sormirolleri. Kato tuota paikkaa, mistä se heittäisi. Tosi hyvä. Hetkinen. Mitäs ihmettä?
Aarne Ahvenainen. Ei hyvää päivää. Tuo on tuommoinen 30. Ei se 20 puolella ole. Oi vitsi. Plus, että tuo on niinku 8 metriä nousua. Joo. Ok. Semmonen. Kellään ei ole helppoa puttia tarjolla. Löysä. Eikä, pysähy. Elämä auttii. Oi. Tero on erittäin, erittäin hyvälle kierrokselle kyllä tosi ikävä lopetus. Toisiksi helpompa nappalaisi tässä viimeisellä kierroksella. Ja sitten katsotaan. Tämä on aika tämmöinen perus. Tatsiheitto. Lauri valitsee aina tämän kämmen. Ai, nyt selkeästi irtos liian aikaisen kädestä ja se on vaikeassa paikassa. Tuolta sen kolmosen saaminenkään ei ole mitenkään itsestään selvää. Ei ole. Tuo on pahimpia osumia, mitä voi tehdä tässä. Että ei ole helppo paikka. Joo, nyt ihan joutuu miettimään, että pääsee vaan greenille. Tuleeko sieltä Artur Rolleri? Kyllä. Sormirolleria haettiin sieltä ja oi vitsi. Ja hyppäs vielä tuon kiveen ylitä. Mieletön heitto. Ihan mieletön. Voi kyllä vitsi. Lauria naurattaa. Aika rohkea veto oli. Tosi kyllä. Rohkea veto ja siis aivan täydellinen onnistuminen. Ihan uskomattoman hieno heitto oli. Mahtavaa. Ei nyt on frisbeegolfia parhaimmillaan heti alusta alkaen. Ei olisi käynyt itsellä edes mielessä tuosta paikasta. Jopa minulle ei olisi tullut tuo ajatus ai mielessä. Vitsi, miten hyvä heitto. Ensimmäisenä puttamassa Pyry. Matkaa joku 16 ylämäkeä, mutta hirvittävän hyvä putti. Hirvittävän hyvä putti. Rauhakseen käy vaan hakemassa tuo kiekko tuolta. Ei oo kenenkään tuntunut ei, missä. Ei innostanut. Ei. Äkäisesti lähti. Niin lähti. Mielettömän hyvä putti. Hirmu hyvä putti. Ja toloppaa vielä osuu. Kyllä. Kierroksen vaikein väylä tämä. Toistaiseksi saatu 3 pirkkoa tähän. 1 ensimmäisellä ja 2 toisella. Joo. Joo. Lauri laittaa pehmeän näköisen kämmenheiton, joka tosi hyvin tulee sinne alas. Nyt jos vielä olisi pikku rolli, kyllä. Just noin. Lauri on putilla. Vielä jatkuu. Ja vielä. Se on ringissä. Tai ringin reunalla. Joo, ringin reunalla. Voi ei. Kamala. Pysähy. Ja siinä lapset on niitä hetkiä, milloin sitä kyseenalaistaa sitä spin-puttia. Väylä 7. Haetaan aika semmoista miellyttävää kontrolli. Pikkusen ylikääntävää, hyvin vakaalla kiekolla. Yleensä midari on tuntunut oleva. Tai sitten Tero Jaatinen voi heittää upsilla. Niin, totta kai siellä on. Siinä näytettiin aika niinku Oppikirja, kyllä. Kato. Ihan vähän käännettiin yli. Hirmu vakaa kiekko. Jep. Ja siihen. Joo. Ihana heitto. Ja sitten onkin Tero, joka hieno flippi. Nyt on tosi hyvä heitto. Elä osu. No eihän se osu. Noin. Sinne. Kuvassa näkyy tuossa vasemmalla puolella punainen tikku, josta on siis 50 metriä korille. Ja joo. Tuo jää ehkä 10 lyhyeksi. Kyllä. 60 korille. Kylläpä oli herkullinen. 160 metrinen heitto. Mahtavaa Vausterolta. Joo, eikä jatku hyvällä paikalla. Tuossa on, vaikka matkaa korille ei ole paljon, niin siinä on kaikki puut välissä.
Joo, sanoinkin tuossa, että aika hankalan paikan joutu pyryt. Aika erittäin hyvä. Upea heitto. Sekä ei ollut kaukana, että olisi mennyt sisään. Ja tää on tosi hyvän näköinen heitto. Vielä kun pikkusen olisi fleksinut takaisin. Kato! Mutta... Hei, nyt voidaan puhua Eagle-potentiaalista. Kyllä. Joo. Nyt ollaan sillä paikalla. Mahtavat skipit sai tuossa. Surffaili vaan maata pitkin. Pyryn kiekko. Reitti on kapea, mutta se on olemassa. Joo, katsotaan. Kovaa heittoa lähti hakemaan ja nyt on kyllä. Nyt on potentiaalia. Kyllä! Vitsi sentään. Yes. Pyry Joutse. Nosto Eagle. Nyt. 276 kahdella heitolla. Aivan älytön heitto. Aivan täydellistä pelaamista. Siis tuo avaus oli hyvä, mutta tuo kämmen heitto, herranjestas. Huh. Ja huh. Ei paljon ilmeperä. Mahtavasti pelattu. Olipa hieno Eagle. Tuohon totta edelliselle väylle siis tuli kaksi Eagleä, joista toinen tietysti nähtiin. Ja toinen oli Nousten Frisbee Golfista peräisin oleva Miro Marttila. Jaha. Pyry sieltä hoiti avauksen juuri niin kuin pitikin ja... Nyt katsotaan, mites tästä. Nyt on Eagle-paikkoja otettu. Olisiko back-to-back Eaglet? Voisi olla. Voisi olla. Voisi olla. Pikkusen kovaa olisi. Se on olisiko vähän kova? Se on ihan ennenkuulumatonta. Olisiko sitten peräkkäiset Eaglet? Takaa ysi, kaksi väylää pelattu, neljä alle. No kyllä. Huhhuh. Kaksi väylää, neljä alle. Terve. Tuli, kato. Nyt saatiin. Nyt vähän hymyilyttiin. Kyllä. Huikea suoritus. Aivan mieletön. Aivan mieletön. Ja sillä pompattiin sijalle kolla. Minusta on tosi hyvin suunniteltu tämä saariväylä. Se on hauska, kun siihen on käytetty tuota tekonurmimattoa ihan hirvittävän määrä. Niin. Siis ihan niin kuin selkeästi jollakin ollut liikaa sitä. Joo. Lauri heittää pitkäksi. Onko jarrut? Just jäi peli. Siinä käy heittoi katsomasta, onko se pelissä vai ei. Ja todetaan, että pelissähän se on. Siitä saattaa autoreilta metrin sisäänpäin. Ja... Mutta matkaa on kyllä niin paljon, että minä luulen, että nyt se pelaa siihen alle. Eikä pelaa. Kato nyt. Kyllä tää. No joo, niin taitaa. Kato. Kyllä siihen malliin tuossa lehittelee. Että... Runata. Oi vitsi! Lauri Lehtinen. Oli vähän puttimissa ja tuossa aiemmin parikin kappaletta, mutta ehkä niitä ajatellaan sitten vaan niinku kohituslaukauksiksi. Sovitaan vaikka niin. Vitsi miten hieno putti. Hieno birdi. Aivan niinku. Taas oikein kunnon tuommoista kohokohtamateriaalia. Vitsi miten hieno putti. Pau. Upea. Olisiko 20?